Hei, olen Mauri Kivilaakso, Akseli Kiinteistöpalvelut Oyn toimitusjohtaja. Yrityksemme on vahva turkulainen kiinteistöpalvelualan monitoimiyritys. Tarjoamme isännöinti-, kiinteistönhoito- ja rakennusautomaatiopalveluita erilaisille kiinteistöille. Yrityksemme toimitilat, työvälineet ja talous ovat hyvässä kunnossa. Henkilökuntamme on hyvin koulutettua ja palvelualtista. Tutustu yritykseemme ja pyydä tarjous. Akseli Kiinteistöpalveluihin voit luottaa. Me pidämme silmällä aina koko asunto-osakeyhtiön etua pitkällä tähtäimellä. Eikä tässä ole vielä kaikki. Integroidut rakennusautomaatiojärjestelmämme auttavat saavuttamaan huomattavia kustannussäästöjä. Ne myös kohentavat asumismukavuutta ja turvallisuutta. Kattavat huoltopalvelumme takaavat ulkoalueiden ja pihojen puhtaanpidon sekä toimivuuden kaikkina vuoden ja vuorokauden aikoina. Sisätöistä putki, sähkö sekä monenlaiset pienkorjaukset hoituvat nopeasti ja ammattitaidolla. Pihatöiden lisäksi siivouspalvelumme vastaa porraskäytävien, saunaosastojen, varastojen ja muiden yhteisten tilojen puhtaudesta. Katso lisätiedot kotisivuiltamme www.akselipalvelut.fi. Pätevän isännöitsijän tunnistat ISA-tunnuksesta.